puoli rekkakuormaa tulee vaan näitä toimia. Aika iso rekka saa olla. Se pitää olla aika iso rekka. Siinä on mahtava pahka, joo. Toihan on arvopahka, että se kannattaa käydä hakemaan erikseen tosta. Joo, mä tää kuvaa samalla tätä. Joo, lähti. No nyt on video päällä ja hieno pahka. Se on aika iso. Ei, on sitten se kova ääni kovenee, kun se tulee Joo.